Meillä käytetään aika paljon kananmunia taloudessa ja mä oon nytten pessyt ja kuivannut aina ne kuoret. Ja ne on mulla täällä. Mä oon vaan tehnyt niitä pienemmäksi, ettei ne vie niin paljon tilaa sekä kun on kuivannut. Ja nyt mä aion jauhaa niitä vielä pienemmäksi. Mä laitan näitä mullan sekaan. Nää ehkäisee tosi hyvin muuten etanoita ja kalkitsee. Ja niissä on kaikkia muitakin hyviä ravintoaineita. Niin mä mukaan näitä voi laittaa ihan jauhona. Mä oon tehnyt joskus myös niin, että mä oon laittanut ihan tehosekottimeen. Siitä tulee ihan semmoista tosi hienoa pulveria. Mutta kyllä sekin riittää, että jollain morttelilla tai jollain rikkoo ne. Mä laitankin nää tähän tehosekottimeen. Mä saan ne nopeasti jauhettua. Näin hienoa siitä sitten tuli ja mä luulen, että tää on ihan sopiva mulle. Nyt mun pitäisi mennä pukemaan päälle vähän lisää vaatetta. Tuolla on nytten suht hyvä sää, ainakaan ei sada, mutta on kyllä vähän vilposta. Niin pitää laittaa vähän lisää vaatetta päälle. Meillä on viime päivät ollut tosi kylmiä ja koleita ja sateisia. Viime viikonloppuna me saatiin, oli vappuviikonloppu viime viikonloppu, niin vaan se vappupäivä oli ainoa oikeastaan, kun me pystyttiin tekemään mitään siellä kasvihuoneella. Muuten oli niin kova sade, että ei olisi pystynyt oikeastaan tekemään mitään. Ei se muuten niin se sade haittaa, että onhan hyvät sadevaatteet meillä kaikilla, mutta noita työkoneita oikeastaan ei pysty käyttämään. Sitten se pihamaa on semmoista vähän mutavelliä, niin sinne ei ole kauhean kiva työskennellä. Niin nyt toivotaan, että tämä viikonloppu olisi parempi, eikä tulisi niin paljon vettä. Ainakaan ei ole luvattu. Ja ensi viikolla pitäisi lämmetä, niin kohta pääsee ehkä sitten laittaa kasveja ulos. Meillä on nyt toi puutavara. On hyvä kauppa. Meillä on toi puutavara, mitä meillä on nyt käytössä tuossa kasvihuoneessa, on kierrätettyä, mutta se ei riittänyt ihan kaikkialle. Meidän piti nyt käydä ostamassa vähän lisää puutavaraa tuohon runkoon, mutta suurimmaksi osaksi me ollaan yritetty käyttää kaikkea, niin kuin just kun tehdään se vanhasta ikkunoista, että kaikki muutkin on kierrätetty ja mitä on nyt ollut mahdollista saada. Kaikkea ei tietenkään voi saada, mutta osittain ainakin. Mm-hmm.
Tää tee paljon ruuveja kaipaisi. Mä voin varmaan päästä jo. Missä on naula? Täällä. Tää pyllyväs tässä niinku... Tästä on naula ulkona, se pitäisi hakkaa sisään. Don't break the window. Mä yritän. Noin. Just eikä melkein.